uuteen videoon. Tänään on keskiviikko 9. päivä ja mä päätin taas kuota vlogia. Aamulla kun mä heräsin, niin mä söin siinä aamupalaksi ruisleipää ja smoothieita. Ja sitten mä laitoin itteni valmiiksi ja nyt mä menen käymään nopeasti keskustassa. Mä käyn ensin Zarassa ja sitten mä käyn nopeasti joko Sokoksella tai Stokkalla. Jeppis, jepulis. Ennen kuin mä menen käymään siellä Zarassa, niin mä käyn nopeasti palauttaa yhden paketin tohon postiin. Moikka, mulla olisi tää palautus. Joo, katsotaas. No niin, nyt mä menen käymään siellä Zarassa, kun tosiaan mä tein yhden tilauksen sinne, niin mä käyn nyt hakemassa sen. Tää Stokkan jouluikkuna on ainahan superkiva. Huulituotteet oli -30%, niin oli ihan sika hyvä tuuri siinä. Niin mä ostin itse asiassa sit 3 huulterajouskinää ja huulirasvan, mutta mä näytän ne sitten kun pääsen kotiin. Mä pääsin nytte kotiin. Mä ajattelin, että mä voisin nopeasti aukaista noin mun paketit ennen kuin mä syön sitten lounasta. Tää näyttää, että mä olisin tilannut ihan hirveästi kaikkea, kun on 2 tommoista pakettia, mutta näissä on vain 3 tuotetta. Tai siis nämä muut jutut mä olin niinku tilannut aikaisemmin netistä silloin Black Fridayna, mutta yhden ostoksen mä tein nytten. Nyt mä ostin mustan pipon. Nyt mä olenkin hengästynyt. Niin, ihan tän sen perus mustan pipon. Mulla on ollut tää Zarasta ostettu. Mä ostin tän viime vuonna täynnä vaalea. Ja mä oon tykännyt tästä tosi paljon. Mutta mä oon kaipaillut vähän tämmöstä tummaa pipoa. Mulla on vaan yksi ihan semmonen vanha nyppyytynyt tumman harmaa pipo. Niin ostin sit ton mustan. No aika samanlaisia, paitsi että tää mun viime vuonna ostettu, niin tää on vähän ehkä jotenkin isompi ja pidempi. Tää oli vähän matalampi ja pienempi sitten. Mä katsoin, niin tää mun viime vuoden, niin tässä oli niinku villaa ja alpakkaa, mut sit tässä oli paljon enemmän keinokuitua. Niin mä katsoin, niin näissä kummassakin on 9% villaa, mut sit tässä on myös 11% alpakkaa. Mä oon tykännyt tosi paljon tästä, niin toivottavasti tääkin on kiva. Niin tämmönen peruspipo. Tämmönen. Tämmönen vaalea blazeri ja sitten tämmönen vaalea toppi, missä on niinku olkapäissä tämmöset. Ja täällä on sitten sama blazeri mustana. Niin tämmönen, siis musta tuntuu, että kun mulla on musta paita ja tummat housut, niin tää ei niinku yhtään erotu tässä kamerassa. Mutta mä laitan kohta sen vaaleen päälle, niin ehkä se näkyy paremmin. Mutta joo, tää oli tämmönen vähän oversized tämmönen blazeri. Ja tässä on tää vaalee. Nyt taas näkyy vähän paremmin tää malli. Tässä on 2 nappia. Ja niin, tää on aika tämmönen pitkä ja niinku, löysä. Mä olin silloin Black Friday tarjouksessa. Tän normaaliin tää oli 50, mutta silloin tää oli 30. Ja mä ensin ajattelin, että mä haluan sen mustan. Mut sit se kerkesi loppuun ennen kuin mä sain tilattua sen. Niin sit mä tilasin tän vaaleen. Ja sit hetken päästä mä huomasin, että se mustaa oli taas siellä. Niin nyt mulla on sit kumpikin. Niin mä mietin, että pidäks mä nyt kummankin vai sitten palautanko mä toisen. Ja sitten tää toppi oli tämmönen.
Tässä on niinku vähän niinku tän paidan juttua nää olkapäät. Niin, niin. Ja sit mä kävin siellä Stockmannilla. Mä en oo varma, että sanoiks mä jo, mut siellä oli tosiaan kaikki huulituotteet -30%. Niin tota, kun alun alkaen mä ajattelin ostaa yhden huulterauskynän, niin mä nyt sit ostinkin 3, koska oli alennuksessa. Ei, mut siis mä ostin tosiaan näitä Nyxin huulterajauskyniä, niin kun nää maksaa normaalisti 4,50, niin nyt nää maksaa vaan 3,10 €, niin mä sit otin 3, koska se on oikeesti tosi hankalaa jostain testereistä nähdä sitten, että mikä on niinku just se sävy, mitä etsii. Että tota, et nää on kaikki aika saman värisiä, koska mä käytän tyyli ainoastaan vaan tän värisiä, mut sit niissä on just vähän eroja. Että toi keskimmäinen on tulee enemmän punainen ja sit tää oikea reunimaine on vähän vaaleampia. Niin mä olen tyytyväinen tähän ostokseen. Ja sitten mä kans nappasin uuden huulirasvan samalla. Mulla on ihan hirveä nälkä, niin mä alan nyt syömään lounasta. Mä tein nopeasti tämmösen salaatin, missä on pastaa, tonnikalaa, salaattia, kurkkuu, tomaattia, punasipulia, mitä nää, oliiveja. Niin mä nyt syön tässä nopeasti tämän mun tonnikalla pastasalaatin ja sit alan tekee koulujuttuja. Mä keitin vähän kahvia, niin jaksaa paremmin tehdä koulua. Mä uskustun, että aina kun sä lounaan, niin sit iskee joku ihme väsymys. Mä tulin nyt tänne sohvalle tietokoneen kanssa tekee koulujuttuja. Mä en jaksa istua nyt tuolla keittiön pyörän ääressä, vaikka tää ei ehkä ole kaikista ergonomisin paikka tää sohva ja ehkä ei kaikista tehokkainkaan, mutta tällä mennään nytte. Mutta joo, tässä menee nyt taas varmaan hetken aikaa, niin mä ollaan nyt tekee päivällistä, koska kello on nyt jo varttivalle 6. Ja mä haluaisin vielä tänään illalla mennä salille. Ja sit tietysti kun syön, niin sitä vähän aikaa ootella ennen kuin voi lähteä treenaamaan. Mä tein semmoista uunifeta pastaa. Niin siihen tulee tomaattia, fetaa ja sitten chiliä. Niin miten tää tehtiinkään? Tänne vähän ensin tätä. No joo. Niin tää on hyvin yksinkertainen ruoka. Uuni vuokaa vaan tomaattia. Sitten feta ja oliiviöljyä ja siihen vielä tulee chiliä ja vähän suolaa ja pippuria kai. Ja sit se vaan uuniin. Sitten mä laitoin sen uuniin, se on ensin vartin 200 asteessa ja sitten vielä 10 minuuttia 225 ja grillivastus. Ja Juuhan teki itsellensä tämmöstä takovuokaa. Se tuoksuu hyvältä. Mäkin haluan ruokaa. No niin, se on valmis. Mä keitin siihen vaan ihan tommoista täys hyvä spagettia lisäksi. Me syötiin tuossa pari tuntia sitten ja nyt me lähdetään sitten vielä käymään salilla ennen kuin se menee kiinni. Nyt on käyty suihkussa ja rasvattu kasvot ja nyt mun pitäisi syödä vielä iltapalaa ennen kuin pääsee sitten nukkumaan. Sieltä salilta sai ottaa ilmaiseksi tämmösen Josan kaurajuurttihomman, niin mä syön sen ja sitten omenaa, oi ne alkoi vähän tummumaan, omenaa maapähkinävoin kanssa. Siis se on vaan niin superhyvä kompo.
Niin, semmoista iltapalaa. Mene tästä nyt nopeasti nukkumaan, että jaksaa aamulla herätä ajoissa. Mulla tänään oli vähän tälleen rennompi päivä kouluhommien suhteen, niin pitää kyllä huomenna yrittää olla tehokkaampia. Ei tehdä niin paljon muita juttuja, vaan sit niinku keskittyä kouluun. Mutta toivottavasti sä tykkäsit tästä videosta. Ja kiitos paljon kun katsoit. Moi moi!